Kato tätä traunia. On kenkälaatikkoa, kenkäbox tän paksii. Luonnetaan enää hatsiin. Hei, voit sä nyt tehdä sen? Missä vaiheessa kävi stadissa? Nyt, just tuli. Vittu toi oli. Illalla iloinen aamulla. Kerro tarina. En mä jaksa enää jauhaa sanoa. Ei nopee nyt, vittu tiedä, menee herra. Eikä ole darras ulkoa näkemään. Sini eikä ole mun levyn kanssa. No siitä. Mä kerroin Voitille eilen haastaa. Gabriel, älä enää mene sinne huoneeseen, jos on aikaa koisaa. Häh? Mä oon velkaa muuten jollain. Älä enää tuu Hotlalle takaisin, ei kerkeä Onks lukea. toi vitu hou? Hou. Mä elän. Mäkälis. Mac is back. Mac is back. Oli meidän hittuus. Voitmani on alkanut jo ryyppäämään. Yksi ei ollut tuolla kulmassa. Onks teillä ollut kiva päivä tänään? Ja tuolla takanakin jengi kuulee tuolla tyynellä asti. Lähteekö siis lähtee? No niin, se on rupesi puhutaan karvaa, mutta kaikkea kaveritkin hiipimään tähän suuntaan. Läpätään olla tuolla valmiin. Vähän kuuma tulossa lavalle. Toivottavasti tervetulleeksi Kala-juhannuksen kakkospäivän ensimmäinen artisti. Ja isolla äänellä ystävät. Mitä sä menet? Ruspeet, otetaan teidät sissi! Kun mä kohdatis, sun ei kysymys. Tsekkaa mun kiesi, bitch. Kun mä kohdatis, sun ei kysymys. Tsekkaa mun kiesi, bitch. Tää viime vuonna tää näin. Se on vittu Mac, Galaxy Back, mihin numero? Mac pysty ole se läski ja ruva, mut vittu kallis valta tunaa. Ja täältä tonne on boksi palaa, lähdetään minättää tosta taksi rahaa. Kaikki miten tunnetaan purriin, aamusilla ei katteeksi eli paakettiin. Kenen kilmoon! Täällä on nyt oikeesti Sinisomu täällä samalla. Haluatteko niinku kuulla? Se on mun kainalossa. Se remikset ei oo vielä levennyt. Ei oo vielä toisensa levennyt. Levitääks Sinisomullaisin levikset, hä? Ruvetaan tanssiin sitten. Oh, oh. Hyvää juhannusta Kalajoki! Thank you.
Suomi tulisi voisi tukka skandaalin. Kaminen koko lappa rata pari. Karulikko suoraan vaan takapäältä. Kiplasto klassikkoinen surmapaatio. Myötä kuvaisku uutta valuuttaa. Onne saavu vaikka kun teidät messiin. Täällä on aina joku joka sun luottaa taluttaa. Valalla valeikas naisista seksiin. Välitäni niillä tarvitaan patakkiin. Valitsin hirvein tuli tarikapalakkiin. Sori minä huusun right for you. Vaikka katakalla steikki kohuun. Havainin voittavaa kiertää kiskoon. Tieditään suorita jotain liian pakareina hallitsee pieni kun isoin. Tää joka peruste kun hukki ja istoin. Omalla viimeinkin toivottaisin. Jälläkin! Seuraava klassi viikkoa. Markkinalta meitä aurinkoa. Toivottaisin. Rätäröllisiä ja mohikkoja. Parannuta rahkaa moskiikkoja. Volitaali, näin jo kallis pääs. Kaikki meille tulijoet, Pekka Maalaria. Kanali on polli kääs teidän päälle. Vaimari, jossa paatu ja lukeiso. Pekki, eikö kun jokin teo. Ilmasta aivan rauhat ja petty koleo. Meidän firma päivää paattoja.